lämmin on. Meillä hukkuu scrunchie yksi päivä, luultavasti tippu. Ja katseltiin tuossa eilen sitten, että niinku olivipuita katseltiin. Tuossa on olivipuita. Ja mitä me näemme siellä? Siellä on scrunchie. Mitä teet siellä? Miksi? Miten? Joku heittänyt? Mun kameran jalka hävisi johonkin, en tiedä mihin. En löytänyt sitä ennen lähtöä. Niin tää on innoittava, kun joutuu kuvaamaan tälleen ilman sitä. Me ollaan oltu täällä nyt 7 päivää. Tää on nyt meidän vikakokonainen päivä. Huomenna lähtee lento 8 aikaa illalla. Et periaatteessa meillä on 2 päivää vielä jäljellä. Meillä on siis all inclusive hotelli Kreikassa, Kreetalla. Ja me ollaan kerätty käymään Haniassa ja Plataniaksella ja sitten merenrannalla ollaan oltu. Ja sitten vesipuistossa, kun meillä on tässä hotellilla oma vesipuisto, niin siellä ollaan oltu. Ja ollaan syöty koko aika, koska täällä on ruokaa koko aika. Tänään meillä on tarkoituksena lähteä käymään luostarissa. Se on tuossa Kolumbarissa. Sinne on joku, bussilla menee ehkä joku 5 minuuttia Kolumbaria ja sitten me kävelään siitä sinne luostariin joku 15 minuuttia. Niin joku 20 minuutin matka, mutta täällä on aivan pirun kuuma. Niin en tiedä, saas nähdä, jos olkapäät ja polvet peittää, niin saattaa tulla vähän lämmin. Ja ajateltiin takaspaluumatkalla käydä uimassa. Käytiin siellä, yksi päivä käveltiin Kolumbarista rantoja pitkin tänne meidän hotellille takas, noin 2 kilsaa. Niin ajateltiin käydä semmoisilla aallonmurtajilla uimassa, koska siinä oli rauhallisen näköistä kanssa. Mutta täällä näin kuuluu sadeettimen äänet, koska tuolla sadettajat käy pellolla. Aurinko rasvatti päänahka, että se ei pala. Koska se kerkesi jo palaa tän reissun aikana kerran. Hiukset varmaan nakkaan vaan yläponnarille ja sitten laitan nutturalle, jos hiostaa liikaa. Onnistuin myös yksi päivä telomaan mun kyynärpään. Ei näy enää onneksi, mutta tai siis paljon. Tää oli aivan mustana. En pystynyt ekana päivänä taittamaan ollenkaan sitä, mutta nyt se onneksi taittuu jo. Ja seuraavana päivänäkin taittuu jo ilman kipua. Kohta ollaan perillä. Se näkyy tuolla. Missä on lampaita? Siellä näkyy luostaria. Siellä näkyy lampaat. Söpöjä. Oh no. Säikä. Ihania. Musta kissa. Missä siellä on? Tuolla on undulaatti. Ei se näy. Tuo näkyy tuo undulaatti. Siinä on 3. Söpöi. Oi! On niilläkin huvit. Vois. Näköalat on hyvät. Siis mua kirvelee silmiin, kun aurinkorasva valuu silmiin. Siis täällä ei paista aurinko. Ja täällä on aivan järjettömän kuuma. Mietittiin aikaisemmin, että onkohan varmaan ehkä loman lämpimin päivä. Varmaan 30 astetta ainakin. Ja sitten kun vielä on tämmönen kaapu päällä näin. Tultiin sanomaan heipät meidän... Oho. Ötökät kiusaa vissiin. Meidän kavereille. 4,50 palloa. No niin, maksoi 7 euroa niinku 3 palloa. Mä otin Snickersin ja sit mansikan. Mitä Taika otti? Mulla on bueno ja jogurtti. Tää Snickersi maistuu ainakin hyvälle. Tultiin matkan varrella tämmöiselle rannalle. Ajateltiin käydä uimassa tossa
Tässä oli aurinkotuolit, niin pääsi tähän näin ja syö nuo jäätelöt ja lähdetään varmaan sit uimaan. Siellä on meidän uimapaikka. Aalmurvedestä aaltojen tulemisen niin kivempi uima. Tultiin syömään. Alkupalaksi on tämmöstä valkosipulileipää kokista. Ja sit mä otin hampparin pääruoksi. Kuuma. Niin, tilasin siis burgerin. Niin, lopputulos oli se, mutta muita ei kyllä haitannut. Toisaalta se oli ihan hyvä makuinen, että tai semmonen syötävä, mutta en välttämättä tilaisi kumminkaan tarkoituksella. Alkaa olemaan päivän reissu tehty ja ollaan kohta takas hotellilla. Ja mitä? Tämän päivän outfitti illalliselle on tämmönen peikitoppi ja musta home, jolle se on pönttö näköjään auki. Me ollaan käyty vesipuistossa, tai oltu vesipuistossa loppuilta ja kun se meni kiinni, niin käytiin suihkussa ja laitettiin itsemme ja ollaan nyt lähdössä illalliselle. Jei. Mun pudottaa leuka. We are going to eat! Illalliselle. Nähtiin äsken kuvia vähän aikaa tossa ja joo. Täällä on kyllä ihanan lämmin. Aurinko paistaa ja kesä. Tän päivän all inclusive ruoka. Mikä tää on? Päivällinen. Tää on ehkä enemmän illallinen. No joo. Päivällä syötiin ravintolassa, kun ei jaksettu tulla hotellille. Martta! Martta! Mitä? Mitä tiedät? Se on mun kaka. Se on mun kaka. Jee. Tää istuu. Martta nauttii. Nyt alkaa olla pikkuhiljaa kamppeet kasassa. Vielä on jotain, mitä pitää pakkailla ja aamulla katsoa. Meillä on hotelliluovutus 11, mutta me saadaan olla täällä niin pitkään kuin me halutaan. Ja meillä lähtee lento joskus 8 jälkeen illalla, siis joskus vähän ennen 9. Niin kerkee ole vielä sit päivän altailla ja tekemään jotain kivaa. Ja sit lähtee kohti Haniaa ja siitä kentälle jossain kohtaa päivää. Tai aina mun vaatteet on vielä tossa tolla, että mun pitää laittaa ne muovipusseihin ja reppuun, kun budjettimatkalla niin on vain reppu mukana. Mutta joo, mä alan menemään nukkumaan. Pitää vielä pestä naama ja hampaat ja pakata kamppeet loppuun. Ja sit mennä kohti unten maita ja huomenna uusi päivä.